Moi! Liveboxin avausvideo. Eli siis ihmisille, ketkä eivät tiedä mikä on Livebox, niin kuin aina mun videossa mä selitän. Eli siis tämä musta boksi on nimeltään sen Livebox ja se tulee kerran kuussa, jos sen on tilannut. Ja mä laitan hinnat tosiaan aina tähän viereen, koska mä en niitä ikinä kumminkaan muista. Niin tällä sisällä on kauneusalan tuotteita. Sä et tiedä etukäteen mitä siellä on. Ja se on se perusidea. Sä saat niinku lahjaboksin itsellesi joka kuukausi. Ja voi tilata yhden kuukauden, joka on jatkuva tilaus. Sitten kolmen kuukauden, mikä on niinku se 3 kuukautta ja sitten se loppuu. Niin sitten semmoisen samanlaisen voi tilata kaverillekin. Jes! Kattokaas, kun mä oon näissä opetellut olen aika nopea tuossa alussa, kun mä huomioin sen joka videossa. Joten jos katsot myöhempiä, niin saattaa olla, että tossa menee niinku paljon kauemmin. Eli mä avaan tän nyt tosiaan. Pari päivää myöhässä, koska mulla on ollut vähän videoita tossa jonossa. Nytkin mä koitan kuvata tän mahdollisimman nopeasti ja silleen sulavasti, koska mulla on akussa 2 palkkia. Jaha. Tänään on oranssi päivä näköjään. Tai siis kuukausi. Ja kuten asiaan kuuluu, niin on oranssi paperi. Kuuma kuumempi kesä. Ihotummu ja hiukset valinnevat tutut kesän merkit. Kauniisti päivittynyt iho voi korostaa upeilla kullanhuotoisilla sävyillä ja asusteilla. Vaikka auringossa paistattelu ihanaa onkin, on tärkeää muistaa suojata iho ja hiukset liialta lämmön raskaukselta. Aurinkotuotteiden kanssa ei ole koskaan läträtä liikaa. Samalla kun hiukset nauttivat auringosta, ne janoavat kosteutta. Tässäpä helpot ohjeet öljykuorintaan ja naamioon. Niillä saat hiukset ja päänahjan varmasti elpymään. Sekoita keskenään 1 ruokalusikallinen kokosöljyä ja 1 ruokalusikallinen sokeria. Hiero päänahkaa ja puhtaa huolella. Hiero kuivin latvoihin öljyä, anna vaikuttaa yön yli, suojaa hiukset pyykkeellä tai suihkumyssyllä, etteivät lakanat sotkeudu. Pese öljy pois shampoolla ja nauti hemmottelusta tunteesta. Auringonpaistetta kesään toivotan Sanna, Eija ja Emilia, Livebox team. Jaha, täällä on jotain läpänderksyä, siis lappuja. Tässä heti aluksi 3 päällä. Kiinnostavan näköinen paketti. Eli tämmöset on tossa heti päällä. -30 rich. -30% verkkokaupasta. Sitten on Dermoshopin lahjakortti tai tämmönen alennuskoodilappunen. Sitten on Calvin Kleinin 2 hajuvettä. Tässä on miehen ja naisen. Miten nämä toimii? For him and for her. One red. Naisten Calvin Klein One Red on energinen ja raikas kukkaishedelmäinen tuoksu, jossa on muun muassa vesimelonia, merellisiä tuoksuvivahteita ja myskiä. Yleensä mä tykkään hajuvesistä, missä on niinku myskiä, mutta tässä sitä on pakko olla tosi minimaalisesti, koska niinku... Joo. Mä en vaan niinku... Calvin Klein on semmoinen, mistä mä en... Ei. Se ei vaan oo mun tuoksuni. Ne on tosi raikkaita ja semmosia sporttisia, mutta niinku ei mun juttu. Mä oon enemmän makee tuoksuihminen. Miesten tuoksussa on lämpöä ja energisyyttä. Se on raikas, aromaattinen ja metsäinen. Siihen on lisätty muun muassa punaista päärynää, mokkanahkaa ja vetiveriä. Tää miehen tuoksu on paljon parempi. Sitä mä suosittelen. Ja mä tykkäsin kyllä tästä niinku miesten versiosta paljon enemmän. Ja sit tässä on 50-milliset EDT on 35 €, ja 100-milliset on sitten 42 €. Eli ei ole sille periaatteessa pahahintaiset verrattuna siihen, kuinka kalliita hajuisia on olemassa. Ja sitten täällä on tämmönen näyte tosta Richiltä justiinsa, mistä oli se lahjakorttikin, niin, tai se alennuskuponki. Niin täällä on, onko tästä jotain juttua? Joo, eiku, tää? Joo, eli tää oli tossa varmaan mukana tossa tonkaa. Ei on täällä, joo. Upea kevyt arganöljy ei tunnu rasvaiselta ja imeytyy nopeasti hiukseen. Hiukset tuntuvat pehmeämmiltä ja kiiltäviltä tyvestä latvaan. Hoitaa hiusta ja ylläpitää hiuksen omaa luonnollista elinvoimaa sopii kaikille hiustyypeille. Ja sitä voi käyttää sekä kuiviin että kosteisiin hiuksiin. 70 milliä maksaa 16,90 ja tämä on aika selvästi näytepakkaus, joten mä en viitsi tätä nyt käyttää, koska mä oon tänään menossa just suihkuun, niin en viitsi nyt näihin sitten siitä tuhlata. Ja voisin samalla kokeilla tätä Richin
sampoota. Tämä on kosteuttava saippua kuin shampoo ilmeisesti. Eli siis ylellinen päivittäisen käyttöön tarkoitettu shampoo, joka syväkosteuttaa ja antaa kiiltoa hiuksille. Korjaa myös huonokuntoista hiusta palauttaen hiuksen luonnollisen elinvoiman. Sopii kaikille hiustyypeille. 14,90€, 250 ml, on 80 ml. Ihan kivan kokoinen taas. Tykkään kyllä näistä tämmöisistä. Toki mulla on tää väri sellainen, että mulla on Elumenin omat pesuaineet, joten mä en tiedä, haluanko mä laittaa sinne jotain muuta kuin niitä, koska se säilyttää mun värini ja pitää sen semmosena ei-takkusena, joten oikeesti. Hyvän tuoksunen. Mun nenä on nyt täynnä sitä. Iu. Miten mä en ikinä osaa? Hyvän tuoksusta. Perus. Shampoo. Sitten on tämmönen Favore. 50+. High UVB plus UVA suoja. Veden kestävä. Elikkä. Aurinkovoide kasvoille. Kiva. Plus 50. Aurinkovoide antaa erittäin korkean suojan auringon haitalliselta säteiltä. Se sopii erityisesti herkkäihoisille. Hajusteeton ja vedenkestävä koostumus. Levitä pieni määrä voidetta kasvoille ennen aurinkoon menoa. Vedenkestävän voiden rakenne voi tuntua levitettäessä hieman tahmelta, kunnes öljyt ovat imeytyneet. Odota hetki ennen kuin laitat meikkiä iholle. 18,50. Tämä on tosiaan täysikokoinen. Tämäkin kiva. Mulla ei ole kasvoille erikseen tota, niin tosi kiva, että on nyt sitten. Sitten täällä on tämmönen. Lippa on Australian Gold. Eli siis huulivoide ja tässä on kans suojakerroin 30. Korkean ja laaja-alaisen suojan sisältävä huulivoide aurinkovaurioita vastaan. Pehmittää, tasoittaa ja ravitsee kuivia huulia. Sisältää hoitavia kosteuttavia ainesosia, kuten jojoba, E-vitamiinia ja aloe veraa. Tarkoitettu päivittäisen käyttöön, sopii koko perheelle. 4,60€. Ja tää on varmaankin ihan normikokoinen, eiks oo? Jep. Mistä sinä aukeet? Mitä sinä toimit? Oi, tää tuoksuu ihanalle. Sitten täällä oli tämmönen, mikä mulla oli pakko niinku jättää viimeisessä, koska tämä paketointi on aivan uskomattoman ihana. Ja tämä on näköjään kynsilakka. Eli siis Dermosil. Summer Glow Nail Polish. Summer Glow kynsilakka kimaltelee kilpaa auringon kanssa. Laadukas ja kestävä kynsilakka antaa kynsille sädehtimeen kauniin kiillon. Hienostunut kullanhohtoinen kynsilakka korostaa kauniisti päivittynyttä ihoa ja viimeistelee kesäluukin. Minä ja mun päivittynyt iho. 3,90€ oli sitten tämä. Let's open this! Ui. Kulta on niin mun juttu siis. Mä rakastan sitä väriä. Niin, tää on tämmönen. Niihi. Pistän kynsin heti. Mulla oli tänään jotenkin semmonen fiilis, kun mä ajattelin, että mä avaan tän boksin tänään, että vitsi, kun pitäisi lakata kynnet, mut sitten tota, olin silleen, että siellä on kuitenkin joku kynsilakka. Joten fiilis oli oikein. Ja tota, mulla on sit tosi lyhyet ja kamalat kynnet, joten ei nyt sitten välitetä siitä. Ensimmäinen kerros on aika läpikuultava, sanoisinko. Mutta tää on aika semmoista tiheä glitteristä. Eli siis peittää viimeistään tokalla kerroksella niin kuin suurin piirtein kaiken, mutta niin kuin, ainahan se 3 kerrosta on se suositeltu määrä, mutta niin kuin, en mä välttämättä viitisi, että mulla menisi tää 2 kerrosta aika hyvin, että en tiedä näkyykö se mitenkään. Tämän boksin lempparit mulla on ehdottomasti tämä Dermosilin kynsilakka. Tykkään tosi paljon aina kaikista tämmöistä kultaisista ja didyli. Semmonen sana. Niin tota, tästä. Ja sit ehkä, no, kyllä mä melkein tykkäsin kaikesta mitä täällä on. Eli siis nämä on mun ultimate lempparit tästä boksista. Tämä huulirasva ja sitten tämä aurinkovoide ja toi kynsilakka.
Shampoo vähän sinänsä huono, koska musta tuntuu, että niitä on melkein aina. Ja sitten se, että mä en välttämättä voi käyttää tähän mun hiukseeni nyt tällä hetkellä mitään muuta, koska mä haluan säilyttää tämän mun värini mahdollisimman pitkään, niin mä en välttis haluaisi pestä sitä ihan millään normisampoilla. Joten se on mulla vähän semmonen mutta joo. Sitten mun mielestä on hirveän kiva, että tossa on oikeasti noita tommosia koodeja, vaikka mä nyt kauheasti käy ostelemassa netissä mitään. Mutta siis niille ihmisille, ketkä tykkää shoppailla netissä tosi paljon, niin siis hyvä idea mun mielestä. Yes. Mutta kertokaa tosiaan taas jälleen kerran, että mitä te olette saanut. Mun mielestä on aina tosi kiva lukea niitä ja mä oon yrittänyt aina vastata kaikkien kommentteihin, että mitä te olette saanut boksista ja näin edespäin. Niin jatkakaa ihmeessä sitä kirjoittelemista minulle ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!